tietää. Niin, terve vaan taas kaikille ja tervetuloa kanavan pariin. Tällä kertaa ollaankin vähän pikkujärvellä soutelemassa ja kalastelemassa. Käydään testailemaan uusia siimoja talven jäljiltä ja katsoo, että onko täällä kalat kotona. Heitellään vähän normipohjajikiä ja roksoksia, pikkusikkaa, lippaa. Testaillaan vähän vapaapäivä onni iltakalalle. Järvi on vähän haasteellinen. Keskisyvyys on 18 metriä. Ja rannat, mitä pystyy sitten kalastelemaan, niin siellä on aika paljon on puuoksaa ja ihan tukkia ja muuta, niin varmaan ollaan jikihommilla ja pintapuoleviehellä nyt testaillaan tämä kerta. Mutta välillä vähän muutakin, eli nyt kalastusvideo. Ei muuta kuin pysykähän mukaan. Joo, pari tuommoista kevyen luokan virveliä mukana ja ihan mikrojikejä. UL-lusikoita, pieniä lippoja, vaappuja, tietysti pientarvikkeet. Ja. Vähän isompaa jikiä kokeillaan ja täällä on sitten ihan perinteisempää vaappua, lusikkaa, lippaa. Ja jikiä löytyy, jos jonkin moista. Kokeillaan vähän kaiken näköistä tänään, että mitä nämä sanoo vai sanooko nämä mitään. Vesi on vielä aika kylmää ja täällä tosiaan aika syvää on. Niin, katsotaan. Rantoja nyt pitäisi koluta, koska keskellä on vähän turhan syvää. Aloitetaan tuommoisella norjalaisella ultralight-lipalla. Anteeksi, lusikalla. Siimana on 18 millinen kuitusiima. Ja sitten on 0,45 fluorokarboni sattumahaukien varalle, mutta eihän tämän kokoinen fluoro kyllä kauhean iso hauehampata kestä. Mutta tuota. Ei mitään, ruvetaan tässä vähän kalastelleen ja katsotaan tapahtuuko täällä mitään muuta kuin lokkien rääkynää. Hyttysiä täällä on ainakin ja mäkäräisiä. Ja lokkeja. Aha, kala ainakin hyppäs siellä vieressä. Se ei silti tarkoita sitä, että minä tätä mitään kalaa saan. Tosiaan nyt pientä UL-lusikkaa. Koitan vähän uittaa. Sen jälkeen varmaan vähän lippaa ja sitten jikejä. Katsotaan kuinka kauan täällä viihtyy ja tuleeko meille saalista. Ilma on ainakin nyt hyvä. 2 viikkoa tullut pirusti ja ollut kylmä ja yöllä ollut pakkasta. Niin siitä syystä vähän vedekin on vielä vähän kylmiä. Niin varmaan vähän luonnollisempaa väriä vaatisi nuo vieheet. Ja hitaampaa uittoa, mutta kokeillaan. Tää on tämmönen, ei nyt kauden aloitus ole, mutta melkein. Syvä on tän kokoiseksi järveksi kyllä.
rantaa. Tää vieheen vaihtoon ja heitellään tässä pitkin järven rantaa. Juu, vielä ei oo kalaa näkynyt, mutta ilma on kyllä ihan mahtava. Varsinkin kun pari viikkoa on tullut ja ollut kylmä, niin täällä voisi ruveta vaikka ihan ottaa pienet iltapäivän okoset, mutta ei se kala tietysti tänne veneeseen itsekseen hypi. Ei mitään, nyt on vähän lusikkaa koitettu. Siis noita UL-lusikoita, pikku lippaa heitelty. Mä koitan tossa vähän isompaa lusikkaa vielä ja sen jälkeen siirryn jikitouhuihin, ellei mä rupee tapahtumia tulemaan. Joo, eli kun tuo lippa eikä pikku lusikka tunnu antavan, niin vaihdetaan jikiin. Tällainen simppu jäljitelmä, siinä on oma tekemä jikipää. Eli tuommoinen. Kokeillaan sitten tätä. Tuommoista vähän luonnollisemman väristä voisi kokeilla. Rupeaa aurinko aika hyvin laskemaan tuolta. Niin. Tämä voisi olla semmoinen ihan minun silmään pätevä ottipeli, mutta se, että onko se kalan silmään, niin sehän jää nähtäväksi. Mutta ei mitään. Jatketaan harjoituksia. No niin, siinä on reissu ensimmäinen raitapaita. Ei mikään mahdottoman kokoinen, mutta noita kun muutama saa, niin kyllä ne pannulle pääsee. Ja tätä en muuten saanut minä vaan. Emäntä nappas sitten. Ja jikillä tuli, niin siltä nyt näyttää, että jikillä sitten heitellään molemmat. Mutta katsotaanhan, jos noita löytyisi vähän lisää. No niin, saihan se minäkin jotain kalaa täältä. En tiedä vaan mitä tästä oikein laittaa iltapalaksi. No. Joo, tälle päivää ei tullut kalaa minulle. Emäntä sai elämänsä ensimmäisen kalan virvelillä. Ja jikillä tuli tosiaan tommonen pieni ahve. Ja täällä nyt joku tunti ollaan oltu. Tärppejä on ollut, mutta ylös ei ole tullut kuin se yksi. Niin emäntä sai päättää, mitä sillä kalalla tehdään. Ja sen kokoisellahan nyt ei oikein yhdellä mitään tee muuta kuin kissalle antaa, niin hän sen avuliaasti, armeliaasti päästi takaisin kasvamaan, mikä oli ihan oikein tehty. Ja on koitettu lippaa, lusikkaa, ikiä. Ja tämmönen Mikadon Fish Hunteri, mustapunainen, missä kultaiset noi hileet, niin 5-rammanen pää. Ainoa millä on tänään tullut sitten tärppejä. Katsotaan, tietysti nyt on myöhäinen vuorokauden ajankohtakin, että katsoo, että jos huomenna pääsis vähän päivemmällä. Huomiseksi on luvattu aurinkoista ilmaa, niin tulla kokeilee uudestaan. Mutta minä jäin tänään ilman saalista. Sain silti kokemusta, raidista ilmaa ja mukavaa tekemistä. Ja samoin tietysti sai emäntä ja sai vielä elämänsä ensimmäisen
virvelikalan samalla. Sehän riittää meille. Pari heittoa tässä vielä ottaa ja lähteä kotios syömään ja lämmittelee. Vähän rupee viileä tulee. Mutta tosiaan niin oli kanava-asiaakin tälle videolle. Tarkoitus laittaa, ja mullahan oli tuolla yhteisön välilehdellä se kysely, että haluatteko te pelkkiä metsurivideoita vai lisäksi vaellus- ja retkeilyvideoita, kalastusvideoita ja ihan arkitouhuja maalta. Ja kyllähän me nyt niin tehdään, että katsotaan tässä heti, miltä tulokset näyttää tällä hetkellä kyselyn perusteella, ja sen verran tietysti olen jo vakoillut, että täällä nyt kalastusvideo tehdään, vaikka laihoin tuloksin tällä kertaa, niin katsotaanpa tarkat tiedot täältä. Yhteisön välilehti. Ja ääniä on tullut 81 kappaletta, mikä on huomattavasti enemmän kuin odotin. Eli kiitoksia aktiivisuudesta. Ja äänet on mennyt sillä lailla, että pelkkiä metsurihommia, niin 25% äänestäjistä on ollut sitä mieltä. Lisäksi retkeilyä ja kalastusta 7%. Lisäksi arkitouhuja täältä maalta 5%. Ja kaikkia näitä 63%. Eli kyllä minä tulkitsen tämän niin, että 75% teistä äänestäjistä on sitä mieltä, että metsurihommien lisäksi laitetaan retkeilyä, kalastusta ja sitten arkitouhuja maalta. Ja te olette puhuneet ja tämän mukaan sitten mennään. Eli jatkossa rupeaa tulemaan sitten kalastus- ja retkeilyvideookin, mutta kuten jo vähän vihjailtukin, niin tietysti tämä on metsuriaiheinen kanava ja pääpaino tulee pysyyn aina metsurihommissa, mutta aina tilaisuuden tullen, kun on vaan aikaa lähteä kalalle tai retkelle tai kavailtaan, niin tai vaikka jotain retkiruokaa tekeen tai mitä tahansa, niin tehdään videoa ja laitetaan, mutta silti pyritään siihen, että se vähintään yksi metsuriaiheinen video per viikko tulee, ja sitten saattaa tulla sitten samalle viikolle joku retkeily- tai kalastusvideo tai niitä arkitoukuja maalta. Mutta ei siinä sen enempää, ei tehdä tästä videosta tämän pitempään. Lyhyt ja ytimekäksi yhden ahvenen kalareissu pienellä järvellä, ja minä päästän teidät pois ja me lähdetään itsekin kotiin syömään ja lämmittelemään. Ei mitään. Kaikille oikein hyvää jatkoa ja kireitä siimoja ja turvallisia kaatoja. Seuraavaan kertaan. Moi!